Käydäänköhän tuolla kaikissa paikoissa? En tiedä, luulisin, että se on... How the heck do I get myself into these situations? Mulla oli tällä, mutta se hävisi. These ruins, they look like they're from the Middle Ages or something. There's something sinister about all this. Have no fear, Kate Walker. The sun's setting, and you're all alone in an isolated and derelict place. Statistically speaking, it is highly improbable that you'll meet anybody, good or bad. Thank you, Oscar, but please do me a favor. Stop trying to reassure me, would you? As you wish, Kate Walker. Grim. Kaappaat jalassa noilla henkilöillä. Hautausmaa. Kaappas jalka ei. Tästä tulee mieleen se peli, missä oli se poliisi, jota selvitti murhaa. Niin. Ei se haamupeli. Jossa ne hahmot oli täysin turha lisä siihen, ei tullut siihen juoneen mitään. Niin kuin siihen peliin. This place gives me the creeps. Looks like... Oh, jeez. Huonosti hoidettu hautausmaa. Oh. Edelleen kohta tulee myrkky. Myrskyn jälkeen. Kuulette myrskyn jälkeen mielenterveys on mennyt. This place, it's a cemetery, Oscar. Oh, Jew. I think Dana's... Mikä O8? Section 08 is over there. I don't have time to get lost in that maze. Is there anything that requires my assistance? I'm gonna need you to be my eyes, Oscar. Will do. Just call me whenever you need directions. Auhapiha. I need your eyes, Oscar. I do the thinking, she does the walking. Fine by me. Mistä me lähdetään liikkeelle? Mä tiedän, mutta mä luulen, että toi on jotakin toi A. En. Täällä on A. Tuolla A. Mut en tiedä. Ei välttämättä oo. Nyt sun pitää ehkä mennä täällä ympäriinsä ja katsella. Että... Täällä on rappuset. Jos tossa lukee jotain. A cemetery. Oh my god. Ei nyt sinne väliin. Impossible to read. Section D. Oscar? All right then. Jos on Oscar, niin laittaisin kun tästä A ja B väheltä olisi lähetty. Niin. Oli se section D. Tuo on rappuset niinku... Joka portaikko kummallakin. Eikö näytä siltä? Siinä oli raput. Emme mennä kyllä alas rappusista, mutta mentiin. The inscription has faded away. Älä lähde seikkailemaan sinne nyt. Älä tietää mitä täällä on. Ei näitä paikkoja tehdä tähän turhaan. Mä en tiedä kummasta me tultiin. Hän ei pääse. On pakko mennä sinne. Mä katsoin, että se on vähän turhan simppeli toi puzzle, jos sit vaan juostaa eteenpäin. G. Section G. Can you guide me, Oscar? Tuosta rappusista alas. Gstä. G läpi ja sitten tästä tuo rappuset. Rappusten puolelle sen jälkeen. Se on niinku vessa. The undertakers must store their tools in it.
It needs a key. But it doesn't Okay. look that strong, though. Ei oo mitään. A dead end. I'll have to go back. Tän te rappusit ne myös hotun mennä. Mielestä ei. I can't figure out where to go. What would she do without me? Oli. Ani toi Oscar niin se lukee se, että mitä se on. Niin siis mä ajattelin, että se on tää, että kun lukee tossa, että se on tossa noin. Pääset sä noille portille? Näin mä voin panna tuolta. Tää toinen puoli vielä. Mitä se oli se mitä? Tiedä kauanko pitikin, jos välissä olisi päässyt. It's not here. I need directions. Tässä Directions. kävelet niinku ihan... Ah. Totta. Ei niin. Section M. Illegible. No. Tuolla oli joku pallikka. Seems so old. This place must be centuries old. The Undertakers must have forgotten it. Siellä olisi tommonen joku, The Undertakers must have forgotten it. ei saa, näyttää niinku se joku lekata. Akku se on. Tässä välissä oli vielä joku. Ei sitten ole. Section M. No, Can you tell me where I am? All right. M. niin sä menit tuolta ylös. Sä oot nyt P:ssä. On. Tai menossa sinne. Kyllä sä saat tuolla ylhäällä käydä, jos sä haluat. Edespäin sit. Jos niinku sinne päin. Section O. That's it. Täällä se. Grave 08. Puhunut mistä haudasta koskaan. Anna Rose, 1938. Gone to a better place. Oh no. Jätkö mukaan arvoin, että se on kuollut? Ja lapsi. Ai niin lapsi. Niin. Niin siitä piti tulla Annan nimi, mutta eihän se koskaan Niin. sano, että kuka. Niin Vuoden ikäisenä. Jos sitäkään. Mun mielestä oli niinku parempi, että se ei ole niinku siis tarinan kannalta tai kivempi sillä lailla, että se ei ollut se. What happened? Joo, että se oli. Kun se oli niin, että kaikki merkit viittaa siihen, että At the sanatorium. Ei ollut mikään Her paha, coughing fits, pahis the pupujuttu. pregnancy Niin. and all the stress about Leon being on the run out there in Baltayar. It was just too much for her to bear. The doctors had to put her to sleep before her delivery. There were complications, and when she woke up, her parents told her the terrible news. They had already buried the baby girl. How come the Brown Shadow didn't go after Dana? They controlled Ostertal back then, right? Oh, they would have eventually, believe me.
And afterwards? Dana became sterile because of the complications during childbirth, so she remained at the sanatorium a few months more. She was devastated, poor darling. That's how she survived the pogroms. Yes, but that didn't mean she was safe. So what happened afterwards? Dana lost everything. Her parents, her baby, Leon. I think she would have just given up if I hadn't been there that day. But I had to go to London. Back then, I used to get invited every year or so to all kinds of artistic events. I could then make out my report to the British Secret Service without arousing the Brown Shadow's suspicion. So I took Dana with me to save her from them. Ei nyt tutkittu loppuun sitä Hautausmaata. Ei näköjään. Kai sinne voi matkustaa siellä ratikalla myöhemmin. I found her a flat and a position with my real employer, the Foreign Office. Tähän sinähän palataan varmaan vielä tähän vasta tarina. And in a way she had no life. She spent every minute she had in the office fighting in her own way against those who took everything from her. She went from one promotion to another, and soon she was among those in charge of coordinating all the resistance fighter groups pertaining to the different occupied countries of Europe. Aika selkeä niinku natsihomma, mutta siinä alussahan oli muista hakaristeja, mutta tässä sitten ei enää. All right, Dana. Focus. The Admiralty needs us to spot the enemy units on the map according to the reports they provided. Tuo tuskin on tankki. Tämä on Sam. Varmaan ohjus. Siis... No, miten ei pitäisi arvata, että missä kohtaa? Mitä tuossa huutomerkissä lukee? Surface to air. Ei siis... Ohjuspatteri se oli, mutta mä en tiedä, oliko se tähän asti. Towards Dover. Olisiko tossa sit Sam? Ei. Towards Dover. No, mutta siihen luki, että mistä ne on. Kyllä mä pistäisin sen Doverin. Eihän ne Doverissa asti ollut. No, mutta lukeksin, että mistä ne oli. Towards Dover. Eikä silloin täällä... Ja French Western Coast, totta. Ehkä se on sitten... Se on sitten Valensa. Oppa niitä... Sitten loppuja. Kyllä. A tank division is leaving Cherbourg. Sam battery near Brest. Ja Cherbourgissa on tankki ja Brestissä on... Ja Brestissä on Sam. On mielestäni kiva, että toi on sitten taas ranskaksi, kun nuo edelliset on ollut saksaksi. Sam battery near Caen is still active. Toinenkin lappu. Tank division left for Havre. Belgiassa oli 2 tankkia. Ja Havressa oli kans tankki. Ei tai sinne menossa tankki. Siinä muuta. Kolmas loppu. No, Real Navy.
North Sea. Celtic Sea. Eli North Seassa 1, 2. Menossa Salzburgiin. Salzburgissa ollut potski on menossa Brest. Muistan näitä ollut. Norths oli... Mä luulen, että sun English Channel Submarine on ollut. Toi ollakaan submarine. Restiin oli menossa 2. Niin. Mitäs Sherburyin? Oliko se Celtic Sea? Of the three Eli siis Celtic Seassa on 1 submariini. Sinne on jäänyt 1. 2 of the 3 submarines. Niin. Jäänyt 1 Celtic Sea. 2 on mennyt Sherburyin. Ei tänne saa Sherburyin. Voi olla. Kuvaako tää tankki? Toi on submarine. Voi olla, joo. Ja sit se varmaan se onkaan tanssu. Näköjään. That's it, I guess. Ei oo kuule aikaa arvaa. Junta! Dana, darling, you can use my real name here, you know. Sorry, but I just can't get used to it. For me, you'll always be Ginger Junta. Charming. I'm sure I have Lenny to thank for that, hmm? You were always too soft on that little brat. Oh, give her a break. What are you doing here? I'm so glad to see you. Only doing my duty, Dana, darling. A gallery invited me for a conference, so I jumped at the occasion to report back to our superiors. But it might be the last time for a while, I'm afraid. It's getting very hard to leave the occupied territories, even for a famous so-called pro-brown shadow artist like me. Anyway, how have you been since my last visit? Well, with Leon being missing and probably lying dead somewhere in Baltayar for the past 7 years, and what happened to my parents, you know how I feel. But it's all beginning to feel like a dream, Junta. A distant dream. Especially her. And I don't want it to, you know, I don't want her, my sweet Anna, to just fade away. I'm sorry, Junta, but could we please change the subject? Of course, darling. What is it? More work for you, actually. Oh? Yes. The Allies need someone for an operation with the Resistance in occupied territory, and they think it should be you. But truth be told, Dana, I'm not sure that's such a good idea. Mä mietin, että mikähän... Why not? I did volunteer for siinä. field operations. They've trained me a lot for that. I know, Dana, but this operation will happen in Ostertal, right next to Wagen, actually. I see. Look, you don't need to answer me this minute. And no one would blame you if you declined the mission. We all know you don't only have happy memories of Wagen. You still have time to think it over. But before you give your final answer, they need you to identify the resistance group that will execute the operation. It's all explained here. And of course it's all top secret stuff. So you must cross-reference the documents right here in this room. You'll have to use that thing over there. But I don't know how to use it. I'm sure that's easy for you. You have such a clever mind, my little virtuoso.
I'll see you later. Joo, älä millään kerro, mitä se käytetään. Et arvaile. Let's get Ei cracking se then. välttämättä tiedä sitä itekään. Tapsiiret juttu, mutta kyllä sä sen keksit. Palataan siihen. From what I can understand of that thing, the pressure must be high in the left tube, but low in the right one. Ja kun tää pitää olla higher, niin Eikö tää pitää olla tuo 7 päällä, kun siellä on tommonen vihreä alue? Hop. Meni liikaa. Puolta meni liikaa. Eikö se olla 7? En mä tiedä, sä et koskaan kattonut sitä observea. Compressed air. I think I need to get the mixture right, paying close attention to the rarefied air. That must be for mixing the correct proportions of rarefied air in the system with the compressed air. Sanoisin, että ton neulan pitää olla tuossa oikealla alueella. From what I can understand of that Eikö tommonen vihreäksi? thing, the pressure must be high in the left tube, but low in the right. Ensimmäinen puzzle tämän 2 tunnin aikana. Oh. Paitsi mitä toi oli pohtimis. Repair mission. Se nyt oli se. Pitää homma ottaa list of. Pitää ottaa se network-lista. Jossain on muualla se. Ja sinne kävelit. No, pois sitä nyt. The most widely used Allied single-seat fighter plane. I probably owe it my life, like all of us here. Tää oli tää. Ja mitäs pitää nyt ottaa? Ei. Allah. Se tonne onnistu kävelemään. The Blitz ended a few years earlier, but now the Brown Shadow is sending us a new death machine. The V2. Tää niinku ihan suoraan niinku natsihommista. Nyt se sentään pääsi niinku. Snowed under. The paperwork is piling up, and Se sentään problems pääsi with it. niinku Lontooseen. I guess winning a war takes time, and it's something we cruelly lack. The United Kingdom seems pretty much on its own as representative of the free world in Western Europe. We've reconquered North Africa and half of southern Italy, and we aren't going to stop there. The Soviets are on the move. They've reconquered most of their territory, and they're closing in on the Brown Shadow. Se toi on niinku Neuvostoliiton alue, niin. Ja tää kartta on kummallisen näköinen. Onks tää niinku vettä tässä? Ei kun se on. On saman näköinen kuin toi. Ehkä se on joku. Vision kaupunki. The Brown Shadow still occupies the whole of Central and Western Europe. Siis
Sieltä löytyy se. Mä en tiedä, pitääkö sun painaa tota nappia. Se putkiposti. Silly me. Can't be it. Better try something else. Mitä? Mitä siinä sitten tällä hetkellä luki? Siinä pitää vaihtaa juttuja, mutta mistä mitään vaihtaa pitää vaihtaa. Could one imagine anything as insane as the whole wide world at war? And for the second time in barely a generation. Nyt kuitenkin olla tässä lapussa sitten mitä pitää. You will drop in the wagon. Jossain pitää antaa tietää mitä. Siis sä luit siitä pelkästään sen, että mikä sen tuleva tehtävä on, mutta sit sä et lukenut sitä kohtaa, mikä oli tässä. Counter wagon. Ja. Onko se Ostertal? Ostertalhan se. Onko sekin rasittava hidas? No, kyllä se on. Nyt mä en muista mikä sen näistä. Se pakko on siinä lapussa se. Mission order. Stop the resistance. En ole ihan perillä. Exfiltration operation. This machine will allow you to claim any relevant documents you might. Exfiltration. Onko se sitten niinku resistance se yksi kohta, että se on resistance? Exfiltration. Onko se sitten resistance troops? Networks. Olisiko? No, tää on koko ajan puhunut, että resistance networksiin. Right. Let's see. Oi jeeveli. Vagen. Se on Edelweiss. Jaha. Mulla on hyvä arvaus, että kuka siellä on johtajana Wagenissa. Joo. Edelweiss? A coincidence. It must be a coincidence. The network leader's alias. Come here now, my pretty Edelweiss.
Don't call me that. You know I don't like it. It's true, though. That's exactly what you are, my pretty Edelweiss. If you keep that up, Leon Kubatis, I'll find you a nickname too. Go on then. All right. Tässä on itse Your päättää. nickname will be Alpine Lover from now on. Siihen sai valita sen. No mole. Ja tuossa toi fontti oli selkeästi, että se fritataan sinne. He's alive. He's alive. Ainakin oli hetki sitten. I need to... Oh, good grief. But how did he... Junta! Junta! Tähän me voidaan varmaan päättää tämä seikkailu tältä erää. Joo, niin me ollaan vielä täällä Hautausmaalla. So Leon made it from Baltayar. But how? I have no idea, miss. All I know is that he survived for almost a year in the mountains before coming back to Ostertal to set up the Edelweiss resistance group. Which made Dana accept the mission you told her about back then, right? Of course, she was given extra training and was dropped near Vagan the following summer to carry it out. We'd better get going. It looks like the storm is coming. You go first. I'll meet you at the tram station in a minute. Of course. Take all the time you need. Tästä jatketaan Leave Cemetery, mutta kun se näyttää, että sinne jäi vähän tutkitaan, ainakin se kaappi pitää tutkia. Kyllä. Yes.